Ennen se oli niinku tuuletusta, että jes pääs vanhalla autolla loppuun asti, mutta nythän tää on vaan niinku kiva. Tää on yksi päivä siinä, missä muutkin. Mun duuni käytännössä oikeastaan on se, että mä vien ympäristöystävällisesti ja niin kuin tosi mukavasti paketteja asiakkaalle. Mä oon aika lailla silleen, yritän hoitaa kaikki asiat silleen tosi tehokkaasti. Niin semmoisen yhtäläisyyden mä ainakin niin löydän tämän auton ja mun kanssa, että me molemmat yritetään olla mahdollisimman tehokkaita. Eli mun odotukset sähköpakettiautoilusta täyttynyt varsin hyvin ja ne on ollut lähtökohtaisesti niin kuin talousperusteisia. Kuinka huoltovapaa se auto itsessään on, niin mun odotukset sen suhteen on kyllä täyttyneet. Kuitenkin 41 000 kilometriä tullut ajettua.